tehdään Blenderillä taas kartta animaatio. Haetaan kartta maan mittauslaitoksen karttapaikasta tutustu karttapalveluihin. Täältä löytyy kaikkea mielenkiintoista, mutta aineistot ja rajapinnat kohdasta päästään asiaan. Maastotiedot ja niiden hankinnat. Täältä löytyy teksti, että ne ovat avointa dataa paitsi tarkka laserkeilausaineisto. Emme siis voi käyttää sitä. Ja tota, lisää tekstiä sieltä löytyy, niitä voi lukea jos kiinnostaa. Avoimen datan lisenssillä CC4.0. Muista nimetä tekijän. No sehän tulee tässä, että maanmittauslaitoksen dataa tämä on. Sitten tuolla olisi tarkempaakin dataa, mutta, mutta siihen ei päästä käsiksi, koska tarvitsisi olla enemmän rahaa. No hyvä. Laadataan tuolta karttapaikkapalvelun hyvästä systeemistä. Oikeat karttasivut meitille. Etsitään alue tuolta jostain. Zoomataan vähän lähemmäs. Sitten ruvetaan etsimään tuosta oikeasta reunasta maastokartta. Yhdysuudet 10 000. PNG-kuvana. Se tulkoot meitille valitaan oikeat karttalehdet, noin kaksi on tuossa tuommoisia, että niillä päästään eteenpäin. Sitten lisätään ostoskori, mennään takaisin, valitaan ilmakuvaakin vielä, koska sekin on tarjolla meille. Ortokuva ja JPEG 2000 tiedostonmuoto, mukavan kokoisia tiedostoja nämä on. Lisätään ostoskori, valitaan karttalehdet ja lisätään ostoskori, noin. Vielä lisätään sinne toi korkeusmalli. Kahden metrin tarkkuudella oleva korkeusmalli pitäisi näkyä jotain, mutta ei tämä 0,5 pistettä niin hirveän hyvälaatuinen ole. Ja ostoskori. Sieltä ostoskori ja hinta on 0 euroa. Kyllä tätä kelpaa katsella. Tarkistetaan, että karttalehdet on oikein ja ei muuta kuin kassalle. Sinne pistetään nimet ja sähköpostiosoitteet ja ei mene kuin pieni hetki ja ne on sähköpostissa. No, ne on ladattuna tässä. Ei muuta kuin tutkimaan, että mitä meille tuli. PNG-kuva. Haa, se on komia. Pistetään sen nimeksi kartta. Tonkin nimeksi kartta, niin helpompi muistaa tällä lailla, että mistä mitä käsitellään. Havaan taas toi. Mutta kestää. On vähän isompi tiedosto. Tiedosto koko on semmoisen sata mekaa, niin kyllä se kestää. Kyllä se kestää. Tarvitsisi olla komeempi, kone, mutta kun ei ole. Ja siellä on kuule kuva. Aika hieno. Aika hieno. Tää on siis valokuva, ilmakuva. Ja toi toinen lienee kans ilmakuva. Hyvä. Joo, zoomaa. Näyttää muuten hienolta. On tää hieno, kun voi käyttää. Tossa on kohde. Tossa oho, se kimppi kääntyki jostain oudosti. Kääntyköit. Ilmakuva ja kartta toimii. Pistetään ne päällekkäin, eli muutetaan karttakuvan korkeutta vähän suuremmaksi, mutta sehän saadaan kertoa tuolla kahdella. Tämä on hieno ohjelma. Kirjoitetaan vaan 12 000 kertaa 2 tai oikeastaan kertaa kaksi, ja kone laskee, se osaa laskea. Toinen karttalehti oikealle paikalle, noin, se alkaa olemaan siinä, ja eksportataan kuva, se on kartta.png, ja tehdään sama ilmakuvalle. Käynnistetään kuva, ladataan kuva, muutetaan korkeutta kaksinkertaiseksi, ja ei muuta kuin pistetään se kuva siihen paikallensa oikeiseen kohtaan uusi. Kannattaa vetää tuolta tiedostokansiosta, niin elämä on taas helpompaa siihen oikeiseen kohtaan. Naps, aika hyvältä näyttää. Exportataan tääkin kuva. Tämä ei nyt ymmärrä JP2-muotoa, mutta pistetään se vaikka PNG. Ja kestää. Sitten tota, avataas vielä toi. Tarkistetaan, miltä näyttää korkeusmalli kimpissä. Oho, se on valkosta. Ja toinenkin korkeusmalli on valkosta. Ei hyvältä näytä. Mutta ei hätiä mitä, onneksi meillä on Pythoni. Käynnistetään tuosta Python tehdään uusi virtuaaliympäristö, niin se ei kuulema, ei sekota omaa konetta niin paljon. Se digitun tiedostokansi on kauhean määrän tuommoisia erinäköisiä tiedostoja, ei välitetä niistä. Käynnistetään Vimi tai joku muu editori, ei niin väliä ole. Aktivoidaan virtuaalikone sorossa käskyllä ja nyt ollaan siellä oikeassa. Ja mitä me halutaan tehdä, niin halutaan lataa, ladata toi Geotiffi sisälle. Pythoni ja se onnistuu ainakin on avulla. Merkitään tiedoston nimet sinne. Ladataan kuva IMGS-listaan Raster I on Open käskyllä. Testataan, toimiiko. No ei toimi, ei ole rasteriota asennettuna, mutta sitä varten meillä oli tämä virtuaaliympäristö, jolloin pistetään, asennetaan se sinne vaikka, vaikka tuolla pipkäskyllä. Noin. Ja nyt katsotaan, eikä toimi. Mikä vika? No vikahan on se, että se on kirjoitusvirhe tuossa toisessa tiedoston nimessä. Niin elämä helpottuu. Sieltä muutetaan toi tiedoston nimi oikeaksi. Nyt se latas. Nyt Pythoni toimii kaksi ensimmäistä riviä. No on tuossa muutama enemmänkin. Riviä. Mitä me halutaan tehdä? Niin tehdään tuosta iso kuva noista eriksensä. Muutetaan se nympymuotoon samalla. Käydään taas nympytaulukko läpi. Mä en tiedä, onko toi nympytaulukko, mutta jotain tuommoista. Näin se ainakin toimii. Numpun liitoskäskyllä saadaan ne allekain kätevästi. Nollahan kertoo suunnan. Nolla suunta on ylös alas. Te voidaan piirtää sen koko. Koko. Katsotaan näyttääkö oleva. No ei toimi. Käytetään numpua kanssa. Numpu on kiva kaveri. asennetaan se sinne. On se ainakin tupla kokone. Hyvä. Hyvin toimii. Hyvin toimii. Joo. Tupla kokone alkuperäiseen nähden. Kyllä. Muutetaan taas muotoa. Tehdään siitä kuva. IM-niminen kuva ja konvertoidaan toi mustavalkoiseksi tai monokromaattiseksi oikeastaan, koska mustavalkoinen vihjaa siihen, että siinä on vain musta ja valkoinen. Mutta ei, kyllä meillä on siellä myös kaikki harmaan sävyt. Tai aina, ei kaikkia, mutta jotain. Ja sitten talletetaan se. Ja ei toiminut. Täytyy asentaa taas sinne uusi ohjelma, mistä löytyy tuollainen käsky kuin iso imake. Sehän on pilloissa. Tämä on pill. Laadataan tyynystä image-ohjelma. Sinne. Ja nyt tuli. Ja katsotaan Inkscapelle mitä tuli. Ha! Siellä näkyy. Aika hyvä. Aika hyvä. Jotain näkyy. Tää on vähän tumma sävyinen. kun sille tehtyä jotain? Niin muutetaan vähän noita tasoja. Kato. Kyllä muuttuu. Kyllä muuttuu. niitä uudesta? Mut nyt näyttää pahalta. Se pätki sitä. Toi, tuo käyrä ei ole enää tasainen. Se ei ole sileä vaan siellä on tyhjiä reikiä. Ei ole hyvä tämä. Ei ole hyvä tämä. Mutta ei hätä, onneksi meillä on Pythoni. Pythonilla tehdään sellainen juttu, että hormeerataan tämä. Katsotaan, mikä on taulukon suuri ja pienin arvo. Näyttäisi toimiva. Se olisi 42.03 ja 2.387. Sen jälkeen vähennetään siitä vaikka toi pienin arvo, niin saadaan se alaraja nollaksi. Ja sen jälkeen jaetaan jaetaan se taulukko, tai matriisiksi sitä voisi kutsua, kaksulotteinen taulukko, niin jaetaan se sen jälkeen suuremman ja pienemmän välisellä erotuksella. nyt rupeaa näyttää hyvältä, että maksimi on ykkönen ja minimi nolla. Katsotaan, miltä kuva näyttää. Oi, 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 oi. pelkkää mustaa. tai olla skaalaus vieläkin pikkusen pielessä, joten kerrotaan se vaikka, olisiko tämä 256 kanavainen. En tiedä, mutta kerrotaan se sillä. Voi olla, pitäis pitäisi kertoa vähän isommallakin luvulla. Mutta tämä ainakin näyttää ihan hyvältä. Riittävän hyvältä. Ja nyt kun vilkastaan, miltä tasot näyttää, niin tää on ihan ok. Ihan ok. Hyvä. Nyt meillä olisi kolme kappaletta kuvia, mitkä tarvitsisi vielä asettaa päällekkäin. No ei mitään. Asetetaan ne päällekkäin. Se tehdään kimpissä taas. käymää! Avataan ilmakuvat ja vedetään se kartta siihen päälle. Noi, Pistetään uusi leijeri, la uusi taso sinne, koska siihen uuteen tasoon on helppo piirtää. Ja merkataan pari tiettyä spottia. Tietenkin järkevää että olisi mahdollisimman kaukaa, mutta ei tämä nyt ole mitään tiedettä eikä kauhean tarkkaa, että kunhan nyt saataisiin jotain aikaiseksi. Ei ole tiedettä eikä kauhean tarkkaa, eikä edes taidetta, kunhan nyt saataisiin jotain aikaiseksi. Niin katsotaan, noin merkit on tuolla. Etsitään samat kohdat kartasta tonne. Ja GIMPistä kimpistä löytyy tietenkin mittaustyökaluja, mutta te käsin ruveta laskemaan, kuin kaukana ne on toisistaan sähkkiä. Hänen laskisi lauseella. Toi oli noin kaukana ja toi on 4709 pikselin päässä. Eli tiedetään suhde, millä toista pitää kertoa. Karttataso se oli pienempi, suurennetaan sitä. Yhtä lailla olisi voinut pienentää toista ja viisasti kun tekisi, niin toista suurentaisi puolella ja toista pienellä. Skaalataan taso ja taas, koska tämä osaa laskea, niin pistetään tuohon ne luvut, mitkä saatiin. Kertomerkki kerrotaan 9364 ja jaetaan 4709. Katotaan, että ketjulenkki on kiinni, niin se tulee tuohon toiseenkin ja skaalataan. Hetken kestää taas, mutta sekin synkkää ja ikävää. Voidaan pistää tuo leijeri piiloon ja katsotaan, että läpinäkyvyyttä säätämällä, että kuinka lähelle se osuu. Kato, koto aikaa lähellä. Aikaa lähellä. Varsin lähellä ollaan. Se on siinä. Naps. Se on kunnossa nyt. Nämä kaksi on kohdakkoin. Niin laitetaan korkeusmalli siihen vielä. Tämä on nyt ihan väärän kokoinenkin ensteksi, mutta kyllä siinä näyttäisi ole oikeita kohtaa. Tie näkyy. Korkeat alueet näkyy. Merkitään tästäkin ne tietyt kohdat. Tuossa on toi tiekohta ja tuossa oli toi kohta. Sinne uudelle tasolle kuitenkin haetaan mittatyökalulla mitta. Se olisi 2346,7 pikseliä. Ja skaalataan. Taas kerrotaan isommalla luvulla ja jaetaan pienemmällä, koska me halutaan se isommaksi. Ja tämä skaalautuu nopeita. Nyt katsotaan, että osuuko tämä oikeaan kohtaan ja se oikean kokone. Miltä se näyttää? Kato, aika hyvä. Aika hyvä. Tuo pieni mäki tuossa näkyy. Keskellä kuvaa. Toinen mäki näkyy tuossa keskellä kuvaa tai kuvan vieressä. Salonkangas siis näkyy hyvin. Joo, ja tiekin näkyy siellä. Petäjä saari tuli kohdallensa. Kyllä noikin korkeudet näkyy tuolla. Ja taloja näkyy siellä, kun tarkkaan arvaa, niin voisi kuvitella, että noin on taloja. Pää voisi olla ehkä lisää tarkkuutta. Se olisi siinä. Mietitään, mitä kohtaa me haluttaisiin oikeasti katsoa, niin vedetään sen ympäriltä sinne sopiva laatikko. Naps, vaikka tommonen tosta. Toi on meidän työskentelyalue. Leikataan se, eli leikataan koko kuva toho ja talletetaan. Talletetaan jokainen taso. Täällä mulla sattuu olemaan semmonen script save layers, niitä oli helppoa. mun ei tarvitse, kun valita tuolta oikea hakemisto. Oikea hakemisto ja painaa OK, niin sitten ne rupee tulemaan isoja tiedostoja. Nämäkin ovat enää ihan satamekasia, mutta järkyttävän kokoisia tiedostoja. Hieno tämmöisiä on käsitellä. Ensimmäinen, toinen, kolmas ja neljäs, vaikka viides. Kuinka monta niitä mahtuu olla? No, ja tarkistetaan, mitä tuli. Ensimmäinen näytti olevan korkeusmalli. Kirjoitetaan siihen cropped korkeusmalli. Seuraava näyttää olevan kartta. Kolmas on ilmakuva. No, ja seuraavaksi Blenderille.